It's the kind of beat that go. Tervetuloa takaisin uuden videon pariin. Ja tänään siis aloitetaan jatkuu Red Deer NHL Be A Pro -ura. Ja tässä siis ollaan suoraan matsissa. Red Deer Rebels on vastassa. Ja tätäkään sarjaa ei nyt pitkäaikaan tullut, koska no, nyt on tullut se Pleikka 4, niin ei ole Xbox kauan tullut pelattu, mutta nyt tää jatkuu. Nyt mä aion taas vähän enemmän pelata tällä Xboxillakin, koska NR on kumminkin tosi kiva peli ja tämmönen, niin tää on ratkaiseva matsi, että jos me tää hävitään, me kai tiputaan tästä Memorial Cupista, niin katsotaan nyt miten pärjätään, mutta nyt me saa ainakin aika kovan myllytyksen tänne meidän päähän. Okei. Tässä tulee aika kova matsi varmaan. Sieltä. No okei, mennään. Ei ole myös pitkään katsottu tehoja, että vois nyt niitäkin. Tai muistatko, tehtiinkö me viime matsissa? En nyt tarkalleen muista, mutta okei, nyt mekin voitais mennä vaihtoon. Taklaus, joo, meillä on hyvää peliä pelattuna. Okei, me johdetaan 1-0. Hyvä juttu. Siellä lentää pelaajat ja kaikki mahdolliset. Nyt ollaan jo heti hyökkäyksessä. Tähän tosta tuommoinen vedetään. Se jää pomppiin mokelle, mutta kyllä tätä näyttää. Vähän enemmän tämmösiä hyökkäystilanteita, niin kyllä se maalikohta sieltä tulee. Mennään vaihtoon. Simuloidaan tääkin kerta. Aine sai tasoitettua. 1-1 on peli. Ja semmosella tilanteella mennäänkin erätauolle. Okei, jatketaan vaan peliä tästä suoraan. Okei, me aloitetaan suoraan kentältä. No, kiva se on kentällä olla kuin enemmän vaihossa, mutta okei, melkein saattiin tota blokattu kiekko, mutta tai niin. Okei, sieltä tulee. Vielä tulee, mutta se on jo, se käy jo lähellä. Nyt se oikeesti käy jo lähellä. Siitä vitsi, me melkein saatiin vielä kiekko pysymään meillä, mutta ei sitten lopulta se jäänytkään sinne. Vaan nyt on vastustajalla tulee tulinen veto siellä vastustajalta, mutta ei onnistu. Oi, lämäri. Pomppii yli maalin. Tai vähän ohi itse asiassa, mutta ei anneta sen häiritä peliä. Okei, jatkuu taas meidän puolelta. No mikä yllätys, North Bay, mikä nyt ikinä tää joukko olikaan. Siellä tulee vastustalla aikamoinen paikka, mutta ei onnistu. Ei onnistu maalinteossa. Jos se syöttäisi tähän, niin pitäisikö meidän vetää. No, me vedettiin, mutta arvatkaa onnistuko. No ei todellakaan onnistunut. Okei, siitä puretaan kiekko. No ei pureta, nyt syötetään tonne pitkälle. Jos se tänne syöttäis. Okei, mä pyysin vähän huonosti tuota syöttöä, mutta katsotaan nyt, toivotaan, että ne ei saa maalia. Okei, nyt tulee todella pahasti, mutta okei, se ei enää laskenut. Jos mie syötän, tai jos yritän syöttää, niin ehkä olisi hyvä, mutta ne pääsee yksin läpi, mutta meidän mokkeet hoitaa tommoset. Helppo oli meidän mokelle toi. Okei, katsotaan, tuleeko maaleja. Ei tule, mutta niillä on 10 enemmän vetoja kuin meillä, mutta siihen nyt tulee muutos. No miksi mulle ei syötetty vaan heti tälle puolustalle, mikä tässä on. Otetaan nyt, jos saatais tänne kiekko.
okei, nyt on paha paikka, älkää vetäkö, hyvä. Ehkä mun pitäisi mennä tänne vähän alemmas puolusta, että jos... No vitsi, huomaa, että ei ole pitkä aika tullut koskettu NHL:ään. Okei, nyt tuli hyvä kiekorista, mutta siihen tulee sitten heti menetyskin. Vaikuttaa hyvältä. Okei, siellä tulee kiekkoon maalivahilla. Okei, me kai mennään vielä vaihtoon tässä loppuerästä. Joo, no me nähdään seuraava erän puolella. Viimeinen erä, peli on 1-1. Tästä ensimmäisestä pelistä, mikä tässä videossa siis on. Jos me pyritään tonne. Ja nyt muuten tullaan, Nyt ei tullakaan. Tai vois yrittää. Päästiin yrittää rystylle, mutta kyllä se vähän niinku epäonnistui, että jos pitää vähän kovempaa saa se voimakkaampi. Ei, nyt mä tein muuten väärä. Ihan turha jäähy. Siis mä nyt voin selittää hyötyä. Me ollaan nyt omenankaan pelattu tosi paljon NHL sen luona. Ja me ollaan nyt pelattu semmoset matsit, että me ollaan otettu säännöt pois, koska se on tosi kivaa. Mä nyt unohdin, että tässä on nyt säännöt, niin sit mä tein tän kampituksen. Ja näin sitten saatiin jäähy. Ja katsotaan oikeesti, että rangaistiinko se meillä. Ei rangaistu. Me selvitään alivoima. Hyvä juttu tää on. Okei, mutta... Katsotaan, mentäisikö tekee se... Vois mennä tekee sen... Vois itse yrittää saa se voittomaali. Lämäri. Se menee vaan lähelle. Se aina vaan menee noin lähelle. No, ei se ainakaan on. Ei se oikeassakaan elämässä aina onnistu niin. Oho. Suoraan mokeles. Okei, syötä. No okei. Jälleen kellan tauko. Okei, Red Deer Rebels on 3-1 johossa meitä. Nyt tuli ihan ilmoitukset, että tarvitaan maali. Okei, tää on vähän paika paha. Niin, mä en tiedä, onko mä sanonut teille, mutta tässä tota sarjassa nämä matsit, nämä on tota ammattilaistasolla, että vähän haastetaan näihinkin peleihin, ei ole mitään, niin kuin puoliammattilainen on tässä jo aika helppoa vielä. Me saadaan vetoja tosi paljon, mutta sitten ne ei vaan mene maaliin. Lamba. No katsotaan, me vähän veikkaan, että tää on ehkä hävitty matsi, mutta... Jos tästä vedetään tonne. Vähän ohi maalin, mutta... Jos nyt pahataan paikka. Vielä kimpoo, mutta... Pitäis vaan pyydettää uutta paikkaa. No vitsi, kun tota... En mä tiedä, pidettiinko maailmasta kiinni, mutta... Okei, nyt on jälleen kerran multa huono syöttö. Joo, sen mä tiedän, vois taas ruveta vähän enemmän pelaa NR:ääkin. Okei, tähän tämä peli päättyi. Hävittiin 4-1. No, aina ei voi voittaa. Tällä kertaa Red Deer Rebels oli North Bay Battalino Lionia parempi joukkue. Ja tässä nyt lopuksi kättelyt. Siinä maalivahit tota, kättelevät toisiaan. No kärkämmöri, miksi näin kuvataan, kun miksi viimeisenä ne kuvataan, että kun maalivahit kättelee. Okei, näistä ei välitä sen, tai niistä kannattaa välittää, mutta nyt ei tässä. Okei, tuli tosi paljon miinusta. No, pelisilmään tuli eniten, koska tehtiin se jäähyli. Ketkä sai 3 tähteä? Kukaan ei meidän joukkueesta. Nyt lopetetaan peli. Muistaakseni meidän kausi nyt loppui tähän, että... Katsotaan nyt, että mitä käy. Loppuuko tämä jakso tähän? Simuloi seuraavaan tapahtumaan. Kaudesta on syytä olla ylpeä. North Bay Battalion ei ole enää mukana taistelmassa Memorial Cupista, mutta kausi oli silti onnistunut. Vuosi alkaa olla paketissa, joten haluan toivottaa sinulle onnea tulevaan varaisuustilanteeseen menestyä uralla. Minusta tuntuu, että sinun tarinasi on vasta alussa.
Okei, nyt me saadaan kuulla, mihin joukkueessa me päästään. Katsotsin hieman tietoa tulevaisuudessa. Olen ainoastaan tilannetta eri kanteilta ja vertailut sinua Memorial Cup muiden tulokkaiden edesottamuksiin. Näiden tietojen perusteella voin melko luottavasti sanoa, että varausnumero tulee olemaan 22 ja 26 välillä. Okei. Määrittele harjoittelu aina automaattisesti, koska näitä mä en... Oho, olisi pitänyt sulkea, älä kannata enää koskaan. No nyt ei. Tätä mä en enää halua nähdä. No niin. Mites teillä on ne, tai jotkut, jotka katsoo mun, jota, kenellä nyt on lomaa näistä mun katsoista? No niin, aloita varastiloisuus. Nyt saahan nähdä, mihin joukkueeseen me päästään. Sinut varasi joukkue. No niin, mikä se on? Mikä numero me ollaan? Me ollaan numero 24, melkein 25.